No niin, moro vaan kaikille. Se on Chanfest taas äänessä ja painellaan taas maanantai-turnauksia. Elikkäs turnausohjelmistoa pistin tonne foorumille näkyviin. Elikkä tästä alkuillasta taas tyyli ensimmäinen puolitoista tuntia laitoin, että mitä turnauksia voitaisiin pelaa. Tietysti kaikkia me ei välttämättä pelatakaan. Mutta alkuun tässä nyt löytyy tää Big Antes $22. Sitten on tää $22 The Big. Eli siinä on niinku todella pieni fieldi. Tää Big Antes, ja sitten on todella iso fieldi. Tai todella iso, mutta aika iso fieldi kuitenkin, yli 1000 pelaajaa. Ja sitten on tää Fiverr tuolta Full Tiltiltä, tää tuttu ja turvallinen rebuy, joka ollaan vedetty nyt useampana viikkona putkeen. Ja sitten tossa alkaa vartin yli, eli 10 minsan päästä alkaa sitten seuraava turnaus, eli $8.80 3K-garaa. Tää on tää rebuy-turnaus, niin me töräytän tässä suoraan setillä maksimit vaan, niin kyllä sieltä kuitenkin, jos siellä on jotain yksittäistä isoa ristiä, ylikortteja tai jotain, niin ihan varmasti tulee maksua. Mut nyt törmättiin limpattuun kymppipari, setti vastaan setti. Ihan hyvä, että otetaan tässä vaiheessa iltaa vielä rebuy-turnauksessa tämmöset setti vastaan setit. Kelpaa mulle. Jees. Sitten tosiaan tuossa illan erikoisuutena löytyy toi T-Cube 23 eventin satelliitti, eli $27 arvoinen satelliitti, josta voi voittaa $215 lipun illan tuohon Event 23, joka on Hyper Turbo Six Max $400,000 takupotilla. Et siellä on sitten jännättävää tiedossa, jos lippu irtoaa tuosta satelliitista. Toi satelliitti alkaa puolelta. Satelliitti ei ole minun tietääkseni hyperturbo, se on ihan vaan turbo. Joo, se on Sixmax Turbo satelliitti. Mut sitten itse se turnaus on kyllä hyperturbo. Sieltä tulee Korpisoturilta mainosta. Ihan törkeästi voi mainostaa minun puolestani. Korpisoturin ja Kyyperin spesiaali Omaha turnauksista. No siinä on kyllä varmasti mielenkiintoista asiaa luvassa. Täällä meillä on rouva pari, kaveri tulee kylkeen tossa noin. Kyllä me tajan tässä suoraan vaan 4 bettaa aika pienesti. Pienesti tän rouva pari. Näin syvillä stäkeillä kaveri saattaa ottaa maksuakin tohon 4 bettiä aika laitisti tossa noin, niin me luulet toi on ihan hyvä. No sieltä tulee shove. Meillä ei nyt ihan turnauselämästä ole kyse, mutta melkein. Mut vähän kyllä arveluttaa rouvaparille lähteä maksaa. Tää on kylläkin blind vastaan blind, mutta kaveri on 8 kättä foldannut. Ei vaikuta mitenkään sekopäiseltä. Niin mietään tässä vaan rouvat kippaa, koska periaatteessa tässä on se tilanne, että minun mielestä me ei biitata oikein muuta kuin S-kuningosta vasta olla flipissä, eli usein sieltä saattaa löytyä parempaa, niin heitä vaan pakkaa.
Tietysti jos olisi pienemmillä stäkeillä oltu, niin asia olisi voinut olla eri ja oltaisiin voitu maksaa, mutta ollaan niin syvillä stäkeillä, että mun mielestä tossa on ihan fiksu folda. Täällä 8 parilla me tajan vaan maksaa perästä ja se, että mainaa. Tuohon Bigantesiin me mentiin tosiaan late reginä sisään, mutta saatiin kuitenkin about 100 BB-stäkki siitä huolimatta, niin minun mielestä se oli ihan ok. Ok turnaus ottaa tuohon. Ei toi rouvaparin kippaaminen nyt edes niin hirveän pahalta tuntunut. Tuntui itse asiassa aika hyvältä, että osasin kipata tässä. Muutenhan tää turnausohjelma tälle iltaan nyt on aika samanlainen kuin mitä muinakin maanantaina on ollut. Erona lähinnä se, että aloitetaan tuntia myöhemmin. Eli sitä alkuillasta muutamia turnauksia on jäänyt pois, mitä niin kuin viime ja toissa viikolla ollaan vedetty. Mutta otin sitten tosiaan tämän 22 dollarin bigin tähän uutena, mitä ei ole vedetty vielä kertaakaan minun mielestä, ainakaan näissä maanantai-sessioissa. Minä olen aika hyvin nyt nukkunut yöunet, ja tuossa ajeltiin Porvoosta Jyväskylään muutama tunti sitten, niin nukahin autossakin vielä vähän, niin minä luulen, että minä jaksan valvoa, jos tämä Big 22 menee pitkälle. Ja no sitten otin tuossa tosiaan niin vähän enemmän ehkä näitä megafieldejä tai isoja fieldejä, mitä esim. Viime maanantaina, eli täällä on nämä Hot 25K-karat myös mukana. Ja sitten tämä Big. Ja sitten jos tuohon TQ23 päästään, niin minulla siinäkin on fieldi aika iso. Mutta muuten mennään taas aika pienellä fieldillä. Täällä lähdettiin 3 vettaan jätkät ihan reippaasti ja lyödään C-bettiä. Toi on tietysti aika vedokas floppi, niin minä lyö vähän lujempaa. Kaveri vaan maksaa tuon. Mä luulen, että se olisi tossa tullut ylitte tosi isolla määrällä käsiä, niin kuin esim. Seteillä se olisi varmaan tossa reissannut suoraan. Et jos se maksaa ton, niin sit siellä voi olla 7-pari, 8-pari, 9-pari, 10-pari aika vahvasti rangessa. Mä en halua tuota kuningasta barreloida, ettei sillä mene pakkaan tällaiset kädet. Mä tain vaan tsekkaa tämän perästä. Kakkospari, 7-pari, 3-pari vetää meistä ohitte tossa noin, mut siellä on sen verran käsi kuitenkin, että me tain tässä vaan koolaa tän kaverin lyönnin. Eli 9-7 suited. Hassu, ettei kaveri halunnut open-enderillä ja värivedolla tulla kylkeen tota floppia. Mut minkäs teet? Meillä jää kuitenkin 52 BB-stäkkiä tuohon noin, niin ei ole vielä mitään hätää. Ja 4 minuutin päästä alkaa tosiaan seuraava turnaus. Tässä nyt on vaan 3 turnausta tähän alkuun. Sitten tulee tuossa vartin yli tulee se 4. No sitten 20 yli alkaa itse asiassa tuolla tiltillä toi 1,5 kilon guaranteed. Joten tässä on vähän tämmönen hidas alku, mutta sehän on ihan hyvä, niin saadaan rauhassa aivot käyntiin.
tässä rouva täällä Big Antesissa avataan ja tulee heads up potti. Lyödään C-bettiä tohon vaan. Tosta mulla on yllättävän paljon käsiä alla tosta vasemmalla puolella istuvasta kaverista tässä pikantesissa. Ukinis muilas. Liettuosta. 350 kättä alla melkein kaverista. Tosi tiukka harja. Sieltä aukes nyt tää 8,80 $ 3K-gara. Se on tosiaan 500 pelaajan käpillä, joten pientä fieldiä tässäkin tulossa. Ja aika pieni fieldi varmaan tiltillä se 5 minuutin päästä alkava turnaus myöskin, kun siinä on vaan puolentoista kilon garaa ja siinä on $11 sisäänosto. Näkyy tällä hetkellä olevan 42 pelaajaa vaan rekisteröitynyt. Joten mukavia turnauksia, tuommoiset pienen fieldin turnaukset. Aika paljon pelannut nyt myös tuolla Stars FR:llä, niin semmoisia pienen fieldin pikkuturnauksia tai 5 euron sisäoston turnauksia, jos on joku 500 euroa takupotis vaan. Tosi kivoja turnauksia vetää. Eilen vetäisin myös Anoppilassa läppärillä sählätän niin ton Starsin FR:n ton Minit Expressin, josta voitin jokunen, oliko pari viikkoa sitten, kun voitin se 900 euroa tai jotain, vähän vajaa tonni. Niin pelasin sen huvikseni uudestaan ja taas oli jollain siellä 20, eikö anteeksi, siellä oliko jopa 17, jostain 1500 pelaajasta tai jotain. Mutta silti tietysti sija 17 niin ei tuottanut kuin jotain sataa sen. Tuolla oli kaveri limp koolannut, osutaan toi jätkä, niin mielestäni ihan ok lyödä vaan konttaria. Moro vaan boikille. Joo, kävin kasinolla pyörähtään tossa lauantaina. Ei mennyt kovin vahvasti. Eli siellä oli käteispeleistä oli pienin mitä löytyi, niin periaatteessa NL250, eli 2,5 euron blindeilla. Oli pienin teksu mitä löytyi, ja siinä sitten istuin illan siinä pöydässä ja about 2,5 biniä hävisin. Täällä kun tuli heads up pottia S tohon noin, niin minun mielestä ihan ok lyödä jatkolyönti. Joo, siinä oli pelasin kyllä tosi tiukkaa, ehkä vähän liiankin tiukkaa siinä pöydässä, mutta toisaalta siinä oli sitten sellaisia räiskiöitä ja
yksi erittäin humalainen norjalainen ja tota, sitten sellaisia kavereita, jotka ei, niinku, ne ei vaan kipannut yhtään mitään tota, osumaa ja ne flouttailivat hirveästi ja tälleen, niin mies pelasi aika tiukkaa. Ja sitten aina kun me lähdin jonkun S-kuninkaan avaamaan, niin me avasin sen jotain tyyli 5x. Ja sieltä tuli joku 4-5 maksua ja perusmeininkiä ja en ikinä osunut mihinkään. Tai jos mentiin pre-flop poikki S-kuninkaalla, niin siellä oli vastassa joku rouva kymppi, joka floppaa suoraan ja tämmösiä hassuja. Et ei ollut kovin tota, sanotaanko, että kiva sessio siinä mielessä, että hirveästi niinku, oikeastaan aina kun avasin jotain, niin puoli pöytää maksoi ja sitten en osunut mihinkään, en saanut edes mitään takaovia tai mitään ja joutui check-folleilleen paljon ja sitten aina kun oli vähänkin isompi potti, niin sitten se tuli turpaa. Tuntuu, että tässä kaveri mietti sen verran pitkään tuossa riverissä. Kyllä mitä ajan tässä lyödä pientä value. Helppo foldi myös sit, jos kaveri tulee kylkeen. Mut sit siellä on varmaan jotain huonoja nappeja, joille saattaa vielä tommosen pikkuvalueen antaa. Just niinku tommosta, mitä siellä nyt löytyikin. Sitten mulla oli rouvapari siellä kasinolla, jolla mä hävisin S-rouvalle. Sekin kaveri veti turnilta suoran sillä S-rouvalla. Tietysti mie sain turnilta itse open-enderin rouvaparille, mutta en sitten saanut splittiä riveriin. Oli ne vähän ehkä kovemmat noin kasinon pelit verrattuna edelliskertaan, mitä olin käymässä joskus 4-5 vuotta sitten. Mutta siinä mielessä oli hauskaa, että siellä niinku nämä kasinoregut, mitä siellä oli, kasinoregut, jotka sanoo, että kehuskelivat, kuinka he esim. Viime vuonna olivat käyneet, vaikka yksi kaveri taisi sanoa, että oli viime vuonna käynyt pelaamassa jonkun yli 100 päivää kasinolla. Käytännössä joka kolmas päivä siis. About. Istunut kasinolla pelaamassa. Mut netissä ei kuulemma pelaa ollenkaan. Ja pelas kyllä ihan silleen hyvää pokeria. Ei siinä mitään. Aika löysää. Ehkä siihen pöytään nähden. Mut osas selvästi pelata. Mut sitten yksikin flippi, jonka se otti turpaan, niin se hermostui ihan hulluna. Sitten se rupesi niinku vaan, se oli ensin tosi mukava, se jutteli niitä näitä ja niinku tälle mullekin neuvoi, että missä on niinku auto, pankkiautomaatti, jos tarvii lisää rahaa ja niin poispäin. Oli tosi mukava kaveri ja niin poispäin ja joi tota, kahvia tai teetä tai jotain alkoholitonta ja niinku grindasi siinä. Sitten se hävisi yhden flipin, jolla sillä meni siihen joku 300 euroa ehkä. Niin sit se saman tien tilasi kaljan. Sit se alkoi juopottelemaan, sit se alkoi vaan niinku, se oli hirveen ärtynyt, se sanoi, että joo, että älä puhu mulle enää ja sille kaverille, jolle se hävisi. Ja tota, se koko ajan, että sulla on mun rahaa ja et tota, älä nyt hävii niitä, että ne on mun rahoja ja mä haluun ne kohta takaisin. Ja sit se alkoi räiskiin ihan hulluna ja sit se hävisi jonkun about 600-700 euroa siinä seuraavaan puoleen tuntiin, kun se niin tilttasi. Niin se oli minun mielestä jotenkin huvittavaa. Tuolla on aika tiukka kaveri avannut tuolta keskeltä ja sitten tulee tuota toinen aika tiukan näköinen kaveri kylkeen napilta, niin minä vaan kympit heitän pakkaan tuossa suosiolla.
Sitten se jo paineli jonkun 600-700 € menemään se reku siinä pienissä tilteissään. Ja sitten se voitti jonkun potin. Olisiko se voittanut jonkun yhden binin tai vajaan binin. Niin sitten se oli taas niinku, se oli niinku Naantalin aurinko taas. Että joo, no mikäs sun nimi on ja mistä sä oot kotosi? Alkoi mukaan hulluna jutustelen taas siinä pöydässä. Niin jotenkin huvittavia tyyppejä tuommoista. Tän taas lähtee lyömään. Kaveri on limpannut. Me osuttiin tohon kakkoseen ja otetaan värinveto vielä tohon turniin. Ja iso blindi nyt on mukana vaan. Tää koko rangellaan tossa. Seiskaparilla täällä set-mainaus menossa. Tiukkaa kaveri vastaan tuolta, joka on UTG:stä tavannut, mutta ei osuta, niin heitetään pakkaa. Ian tulee kylkeen. Musta tuntuu, että meidän tätä SR-ovaa vielä kippaa. Tosi pieni kolme petti muutenkin. Käytännön minit. Lisäksi kaveri on 19 käden aikana pelannut tosi löysää, niin otan tossa vaan maksun. Mut se kuitenkin UTG avaajaa tossa kolmen bettaa, niin kyllä me varmaan vähän varpasillani tässä olen. Ja sit kun menee floppi täysin ohi ja kaveri lyö todella kovan jatkolyön, niin sit me vaan foldaan ton. Sit siellä kasinolla istui myös joku kaveri, joka pelasi ihan täys ABC-pokeria. Siinä se yksi rekukin sit vielä sanoikin, että toi on tosi usein täällä istumassa ja se pelaa niinku ihan pelkkää ABC:t vaan. Siitä tietää aina mitä silloin kädessä, jos vähänkin osaa ajatella. Ja niinhän se kyllä pelasikin. Pelasikin sitten ABC:tä. Ja itse hävisin sille sit jonkun 120 € mitä mulla oli sit stackin jäljellä siinä ihan loppuilla sit viimeinen käsi ennen kuin lähden kotiin, niin tai tuota anoppilaan, niin avasin S-kuninkaan ja se maksaa ja tulee kuningas 5-2 floppi. Ja me sökötän ja sit se lyö jotain, olisiko puolipottia lyön. Ja me maksaan sillä TPTK:lla ja sit tulee viitonen turni, eli kuningas 5-5-2. Ja sit kaveri lyö loput, tai lyö minut niinku oli, niin siinä turnilla mä ajattelin, että okei, me viittaan tässä kaikki muut paitsi kakkossetiin, mikä siellä voi olla. Ja vitossettikin on epätodennäköisempi, kun siihen tuli toinen vitonen. Ja totta kai meni poikki siihen sitten, no siellä olisi kakkossetti tietysti. Mutta minkäs teet? Nonni, ei muuta kuin Kaurikselle hyvät unet ja koitetaan napsi pyttyjä. Kello lähestyy puolta. Meillä on yksi spotti tuossa pöydässä, niin otetaan. Niin, se T-kuuppi satihan oli sitten niinku alkamassa 2 minuutin päästä. Joo, siihen me on näköjään rekannutkin. Toi minun mielestä näyttää aika nutsikkaalta toi I couldn't care lessin
squeeze tuossa noin aikaisesti lähtenyt kaveri avaa. Sitten toi tulee tosta. Sitten me otan SPLt maksuja, kaveri squeezeä tosta noin, niin me heitän ton kasiparin ihan mielelläni pakkaa. Semmonen tilanne vaan, missä toi ei kyllä kovin usein, tai siis ei varmaan ikinä tyylin bluffaa. Täällä otetaan kutaria värinveto. Niin lähdetään lyömään. Nyt kun meillä on stackia niin vähän, niin vaikka toi on hyvä barrelikortti, niin minä nyt en lähde sitä barreloimaan. Barreloimaan tosta. Minä otan mieluummin vaan ilmaisen kortin tonne riveriin. Stackia tosi niin vähän, että sitten jos me osutaan tonne riveriin, niin luultavasti saadaan sit sisäänkin se, jos kaverilla on jotain osumaa itsellään. Mut sieltä se blankko vaan tulee ja ei oo myöhäistä jo lähteä pillittämäänkään, niin tsekataan vaan menemään. Tässä nelosella kaveri sillä vähän floottaili. Tää Big 22 vaikuttaa kyllä todella surulliselta tapaukselta, kun koko ajan vaan hävitään kaikki potit, missä ollaan mukana. No siitä aukesi nyt toi T-Cube-satelliitti, joten siinä peukut pystyyn, että saatas lippu. Olisi nimittäin tosi kiva päästä pelaamaan semmoista vähän isompaa eventtiä vielä. Muistakkaan, koska viimeksi olisi, no itse asiassa viimeksi varmaan silloin se Sunday Million, joka kauris steikkas, niin silloin on viimeksi pelattu vähän tämmönen isompi eventti. Tää T-Cube 23 alkaa, olikohan 9:00. Puolentoista tunnin päästä, joo. Ja se on hyperturbo, joten keritään keveesti pelaa se, eikä mene edes varmaan myöhäiseen. Avattiin S-rouva heti eka käsi tuossa noin ja lyödään C-bettiä. Tää saatiin kuitenkin ihan hyvät otsit maksaa set-mainauksenakin tää kutospari, niin tottakai maksetaan. Ei osuta settiin, niin sit vaan check foldia. Yritetään tietysti ilmaista turnia saada. Dejahi on tän satelliitin lobbyä vailla. Elikkä tässähän on tullut jo aika paljon pelaajia tähän. Tässä on 15 paikkaa ollut takupotissa. Siis mä otan tässä vaan maksu. Siinä on 43 paikkaa nyt jo varmistunut pelaaja on vajaa 400. Me saadaan nutsit, niin lähetään. Meillä on aika lujaa tohon, koska me luulen, että tossa voi olla tosi usein jotain nappeja ynnä muuta rataksia. Vähän inhottava kortti nyt, kun toi pöytä pariutuu, mutta sit siellä voi olla kymppejä, jotka me biitataan. Ja me luulen, että me lähden lyömään tässä aika iso value, koska sit me voidaan vielä foldaa helposti, jos kaveri shovee, koska ei se shovee tossa enää mitään muuta kuin täyskädet. Sit se maksaa kaikilla huonommilla aika isonkin lyönnin. Niin kuin tossakin se maksui just tuolla kympillä. Saatiin iso value vielä. Kuusi paikkaa on jo tarjolla. Siellä on yli 400 osallistujaa tässä satelliitissa. Isot rahat olisi tarjolla, joo, se oli 400 000 dollarin takuupotilla sit se itse eventti. Tietysti se on hyperturbo, että vaatii aika jumalaista runia, että sinne
kisoille pääsee. Voisi on tuon näkkiä vilkasta. Tosiaan tossa on sitten se itse eventin lobby. Eli 400 kiloa takupotissa. Sinne pelaajia varmasti tulee vielä enemmän. Mut joo, siellä on kuitenkin finaalipöydästä jo kaikille Sixmaxia, finaalipöydästä kaikille jo 5 numeroista ja tälleen, niin onhan siinä. Tää tos vaan maksaa. Samoin tossa. Hyvä boardi meille lähtee vähän muuvailleen. Sieltä tulee jatkolyönti, niin me taitan tästä tulla kylkeen. Tossa täydennetään vaan toi pikku blindi. Tää kaveri lyönyt kerran kerrasta jatkolyön, niin tulee S-korkun ja se ei lyö. Niin se haisee vähän ansalta, mitä vaan tsekkaa ton. Sit tulee tosi pieni lyönti turniin. Meillä on vaan kutari, tai vaan foldaa kiltisti ton. Pelasin ehkä vähän weakisti, mut jotenkin haiskahti oudolta, että mulla on yli 100 kättä kaverista ja sit se yhtäkkiä jättää jatkolyönnin lyömättä. Tää kaveri oli limpannu. Se lyö tohon, mitään vaan foldaa. Mulla on niin huono kikkerikin tuolla kympillä. Mä kyllä lähden avaamaan. Tuolla on paisti lähtenyt limppaan, niin mitään eristää sen aika lujaa. Se merkkaa sen paistiksi. Täällä tuli nyt 3 vei. Lyödään tower. Täältä tulee nopea maksu tältä Matilta. Mitään tässä vaan lähtee tsekkoon linjalle tässä turnilla. Kaveri tsekkaa perästä. Tain tässäkin ottaa vaan tsekkoolin tässä riverissä. Harmi, tuli toi S tohon. Mä olisin voinut lyödä value vielä. Se olisi tullut joku muu kortti. Mut siellä oli nyt se väri. Aika minimit hävittiin tohon noin. Tuli ihan jees. Tuolla paisti saatiin eristetty headsuppipottiin ja osutaan toi kölli. Lähdetään nyt sit lyömään tuommoista aika isoa value, mutta kuitenkin tolleen Anttila hintamaisesti näyttää pieneltä. Kaveri vaan maksaa ja nyt saadaan sit ratakset turniin, joten lähdetään sit vaan lyömään valueen. Harmit, sillä on noin vähän stäkkiä enää jäljellä, mutta jos me shoveen, niin me luulee, että se liian usein kippaa, jos sillä on jotain vetoa. Niin lyödään tohon tommonen 700... Mitäs me nyt lyö? 800. Sieltä se vaan makselee perässä ja otetaan riveriin vielä täyskäsi. Maksua ja siellä oli jätkäkymppi. Well played. Ai, no jos Tupe pelaa sen T-kuupin, niin sitten on varmaan turha edes yrittää. No joo, ehkä sillä ysiparilla tosiaan olisi voinut siihen S-riveriin vielä
foldatakin nimenomaan sen takia, mitä Korpisaturi sanoikin, että ei se nyt tossa hirveästi niin kuin lyö enää mitään, mitä me biitattais, no muuta kuin bluffit tietysti, että ei me tossa oikeastaan muuta biitata kuin bluffit. Koska jos sillä olisi siellä joku tyyli 7 kiinni tai 8 pari tai joku tällainen, niin sit se varmaan vaan tsekkaisi perästä, kun sillä on showdown-arvoa. Tossa on näköjään pöytä vaihtunut, mulla on väärä hoodie tossa noin, kaverilla on kyllä enemmän stackia tullut takana. Mä tajan tässä vaan barreloida ton turni. Pusilpet taistelee vieläkin, että muistais tulla reilille. On tää jo, mitäs tää on? Onks tää 3. vai 4. viikko, kun ollaan maanantai paikalla sunnuntain sijasta? En oo itekään nyt ihan varma. No kyllä se sieltä pikkuhiljaa alkaa sit muistumaan. Tässä kun kaveri ryöstää, niin tota S6:lla vaan maksu. Päästään pelaa positiosta ja niin poispäin. Tulee sökö, niin lyödään saman tien itse vaan puolipottiin. Tää Ukinis muilas tosiaan niin sen verran tiukka, että mitään tässä vaan foldaa. Foldaat on se avaukseen. Mitäs lähden lyömään jatkoa, otetaan toi open enderi tohon noin. Ja täällä lähden donkkimaan ton, kun otetaan Open Ender väri suoraan veto. Tääkin on tosi tiukan näköinen kaveri, donkkaa ton turni, mitä on tässä vaan foldaa ihan hyvillä mieli. Tossa kaveri tulee kylkeen, meillä on tässä tää Open Enderi tosiaan, ja se on nyt vaan pelannut jotenkin tosi härösti ton käden. Käden toi kaveri, mut no joo, mulla nyt meni se pakkaa. Mä olisin varmaan foldannut ton. Muutenkin haiskahti jotenkin jo ansalta. Tuolla meillä taas vaihtui pöytä. XMBB stacki showee tos noin, niin tän tos kopata ton. Vähän nihkee, jos tää Ukinis muilas tästä painaa, mutta totta kai silloin mennään pakkaan vaan. Me tos kaveri on SPltä lähtenyt ryöstään, niin taas. Tommi foldaan. Mitä skip bluff catchään sit varmaan, jos kaveri jotain lyö vielä. Potillinen. No, bluff catchetään.
buffihan se siellä oli. Saadaan rouvat tonne satelliittiin. Tämä Big Anteshan meillä taisi viime viikollakin runnata tosi hyvin. Ja sitten Chip Leadi potissa otettiin S-t vastaan. En edes muista mitä meillä oli vastassa, mutta S-t vastaan jotain ja jäätävän kokoinen potti hävittiin. Oltaisiin noustu ihan ylivoimaisen Chip Leadin muistaakseni siinä, mutta hävittiin se ja tiputtiin silloin aloitustäkkiin. Tossa ei nyt pidä yleistää tietysti, että kaikki naiset kommunikois todella vaikeasti. Tietysti jotkut naiset varmasti kommunikoi erittäin vaikeasti ja sitten jotkut taas helposti. Mutta ihan samalla lailla voidaan sanoa varmasti miehistäkin, että jotkut miehet on vaikeampia kuin toiset. Toi kaveri on kerran foldannut jatkolyöntiin, niin töräytetään tuohon. Oho. Loppunäköjään vahingossa aika tossa noin, mutta lyödään nyt tää turni sit. Tänne Bigiin saadaan käsi, jolla voidaan painaa. Ei minua ruvennut pelottaa, minä yritän vaan olla mahdollisimman neutraali, minä yritän olla niin kuin Sveitsi. Blindit nousi täällä, eli aloituspinokaa on enää 15 big blindia, milloin kohta rupeaa tapahtuu. Ei Antet pelissä, niin minten painan vielä neloskakkosoffaria. Täällä kyllä avaan ihan mielelläni. Ihan hyvä kortti meille lyödä tää turni. Paitsi kaveri lähtee nyt tohon jotain donkkia tekemään, ja jos me lähden tässä pilliksi muuttaan käden, niin tulee kalliiksi ajatellen mä sitä vaan folda suosiolla.
Lyödään pienen näköinen C-betti ja en oo kippaamassa ikinä mihinkään. Kaveri tulee minit kylkeen, ei sillä ole mitään väliä. Jos se floppas väri, niin sit se floppas väri. Mut ollaan superhyvissä. Voi, meinasin just, että onkohan minun kello edes sveitsiläinen, mutta ei se ollut. Tää on ihan mukava turnaus kyllä tää Big Antes. Musta tuntuu, että täällä jengi pelaa jostain syystä vaan hullun tiukkaa. Mitä me ei hirveesti ymmärrä taas, koska Antet on niin, niin isot, että sit taas löysällä pelillä, ryöstelyllä, niin voittaa mukavasti noita merkkejä koko ajan. Mie en tiedä oikein, miksi näistä pelaa niin hirveän tiukkaa. Stackitkin on kuitenkin aika isot, että voisi ihan hyvin pelaa löysempää. Mutta taas mie itse tykkään sit tossa turnauksessa just availla vähän löysemmin. Tää on varsinkin tosi kiva nyt, kun tää pöytä on tosi tiukka tossa noin, niin... Ja meidän vasemmalla puolella just näitä niin kuin tiukimpia pelaajia, niin mukava availla tolleen. Löysästi. Fiverrissa oli mielenkiintoinen 3v all-in. Niin tää ilmeisesti joo. Eikö se ollut vaan, eihän se ollut 3v jouli, niin tää kaveri lähti pois tosta. Nyt ihan kunkku kasilla tota 15 pb showeja tossa viittinyt ottaa. Tai ei se nyt ihan 15 pb showe ollut äsken, mutta ehkä S-kasilla olisin saattanut jopa napata. Toisaalta tässä nyt ei ole vieläkään antet edes mukana ja silleen, niin ehkä S-kasillakin on vähän liian laitti ottaa tämmöisessä satelliitissa. Saadaan setti. Tulee toi kuningas tohon, niin en tiedä saadaanko actionia hirveesti, eipä tietysti. Me ollaan nyt missattu vähän turnauksia tässä, eli 25k hotti ainakin jää nyt pelaamatta. Se on alkanut puolelta ja se on kuitenkin turbo, niin se on jäänyt välistä. Viivaan sen yli. Emme kuitenkaan halua ottaa noita turnauksia ihan vaan sen takia, että ne voisi olla kivaa pelata. Sitten mulla on niinku toisella näytöllä vaan piilossa, niin ei siinä minun mielestä ole järkeä. Mieluummin me pelaan näitä kuutta turnausta ja keskityn näihin paremmin.
Ja sitten taas kun näistä joku putoaa, niin sitten katsotaan, että mikä olisi hyvä ottaa uutena. Mutta esimerkiksi nytten tasaltahan alkaa taas sitten lisää turnauksia, kaksikin turnausta, jotka voitaisiin vetää. Mut meillähän on ihan ok tilanne. Tietysti tämä Big 22 on tässä aika huonois, mutta muuten niin turnausten suhteen ihan ok tilanne. Iltaa vaan YLBlle. Tervetuloa reilille. Tosiaan tasalta alkaa sekä Starsilla että Tiltillä toi 12K-gara-turnaus. Starsilla sisäosto on $22 ja Tiltillä $26. Noikin turnaukset me ollaan tosi usein vedetty. Niistä jompikumpi sitten ehkä tähän messiin mukaan, jos vaan tulee tilaa. Late-regi menossa täällä satelliitissa ja täällä on jo yli 700 pelaajaa. Tarkoittaa sitä, että 83 lippua on tarjolla. Mielenkiintoista. Melkein tekisi mieli poikkaista tuolla S9:llä. Mut kaveri laittaa tommoseen erikoisen niinku, tai siis miksei toi shovee vaan suoraan, toi haiskahtaa oudolta, niin me vaan foldaan ton. Sinänsä mielenkiintoista, että jos kaveri olisi vaan shovennu, niin sit mä olisin varmaan ottanut, mut tuon mä nyt sit vielä foldasin. Siellä alkoi tauko, joten ilmeisesti tässäkin kuitenkin tauko on tässä satelliitissa. Eipä se olekaan. No minä kuitenkin tuossa pienen tauon pidän ja pelailen satelliittia tuossa samalla, niin palataanpas 5 minuutin päästä.